radikaaleja muutoksia haetaan. Jävla finne. Yritit pöljästi vetää sen 360. Laittaa käsopaikka auki. Pitääkö vetää läpi? Huomenta. Huomenta. Mitä me täällä tehdään? Me ollaan kuule lähes Saksaan, Iron Drift Kingiin. Tultiin Bird Headquartersin kautta. Saadaan täältä kyytiä ja tuotiin Supra säilöön tänne. No niin. Sä menet suoraan sitten Saksasta vielä Puolaan. Joo, me jäädään Mika ja Tuomaksin kanssa. Jäädään siitä, se on kuitenkin seuraavalla viikolla reissulla. Jäädään siitä sitten Unkariin. Ja sieltä sitten vasta tullaan pois. Tämmönen vajaa pari viikon reissu. Ei nyt odotellaan Tuomasta, se on taas myöhässä. Sitten jatketaan matkaa. Täällä on vähän muistoja. Eikö täällä on jenkkikylki tää? Tai silloin kun FDS lähti Se on ollut. On jenke, mutta on HP-karakteri. Ainut mitä jää ehjäksi. Joo ei. A few moments later. Berlin! Berlin. Taas Berlin. löytyy. Thank you. Katsotaan bussikuskilta vähän taitoja. No. Kisaliin! Torpedo. Joo, näin kyllä. Ja vedätte ihan eri kulmista. Mut se oli ihan hyvä, että saatte tuota videoa. Otetaanko hyvää? Mä hoidan ne renkaat ja hoidossa niitten tuhoamista. Tässä nyt se. Hyvä, ettei kastu sukat. Ei kastu. No niin, nyt on leiri suurin piirtein kasassa. Tietenkin kun rupes sade kohta olemaan ohitemmin. No niin, nyt ollaan saatu varikko kasaan ja ollaan täällä Ferropoliksessa, siis vähän rupesi tulee vettä just kun saavuttiin, mutta keli oli semmonen 34 astetta muutenkin tuossa kun tultiin, että oli aika kuuma, että vähän viilensi nyt kivasti tää vesisade. Mutta paikka on hieno niin kuin aina ja nyt on pari pientä eroa normaaliin kisahommaan, eli nyt täällä ajetaan top 6-4 kaavio ja siinä on myös vähän semmonen jokkistyylinen viba, eli sä voit periaatteessa, olikohan ennen top 16, niin sä voit kerran hävitä ja sä tiput vaan yhden pykälän alemmas. Eli sä voit kerran hävitä yhden kisan ja sä voit silti tavallaan voittaa ja päästä jatkoon. Niin, semmonen pieni erikoisuus. Ja sitten toinen erikoisuus on tuolla ekassa mutkassa. Nyt ajetaan rataa väärinpäin, eli eri päin kuin pitää ajettu Driftmaster. Lähdetään tuolta niinku vasemmalta tänne vastapäivään. Ja liidillä on aikaisemmin ollut shikaani, niin kuin Driftmastersissakin. Täällä se shikaani on tavallaan niinku ylimääräinen kurvi, mikä pitää vähän driftaa. Eli semmonen tuolta toi heti ensimmäinen. Eli Jason ei tarvitse sitten driftaa sitä, se saa oikaista siinä, että se pääsee hyvin ensimmäiseen mutkaan sitten perään. Niin se on toinen erikoisuus, mikä tässä tapahtumassa on. Aika tarkat tuomarointisäännöt. Täällä on 6 tuomaria, 6 tuomaria. Vai 5 tuomaria. Anyways.
Jenkeistä on Ryys ja sitten on Driftmastersista Vernoni ja muut tuomarit siihen päälle, niin on niinku asiantuntemusta on kyllä. Ja katsotaan mitä siitä tulee. Ajattelin kohta me vähän pörrää dronella tonne radalle ja jälkeen kävellään vähän rataa ympäri ja tutustutaan siihen. Ja säännöt on nyt luettu ja aamulla alkaa briefingi ja otetaan auto nyt läpitte ja sitten ruvetaan ajaa. Huomenna vähän treeniä. Laitteluahan ei ole tässä kisassa myöskään. Lisää erikoisuuksia. Laittelu tapahtui sillä että ihmiset sai ostaa ääniä kuljettajille ja sitten niiden perusteella sitten tuli laittelusijoitukset. Meillä on tiedossa jo meidän laittelupaikka. En muista mikä se on, mutta meillä on tää ruotsalainen V40 Volvo vastassa, joka on ajanut täällä pari kertaa jo aikaisemminkin. Ajaa ihan hyvin. Semmoista tiedossa. Vähän erilaista. Mut nyt ruvetaan katsoa autoa läpi ja muuta ja huomenna ruvetaan mitään hauskaa. Toivottavasti hyvä keli. No niin hapimeita hommia. Melko pimeä. Ykköset päällä vaihtaa yli. Valopää. Valopää ilman valopää. Kennoilija. Ei ole kyllä ensimmäistäkään ongelmaa ollut öljyn takia, nyt kun on kennoilia käytetty. Ei mitään laakerivaurio eikä öljylämpeistä liikaa tai muuta. Tämä on toiminut hyvin. Spottereiden kuljettajan kokous on tässä ulkopuolella. Elikkä IDK, ja täällä on aika paljon kaikkea uutta ja erilaista. Eli järjestäjällä on tarkoitus tehdä pyörästä pyöreämpi. Täällä on aika paljon kaikkea uutta. Eli jos aloitetaan radasta, ilmiselviin juttu, se ajetaan väärään suuntaan. Ratalayoutti ja alkukiihdytys eroaa aika paljon, mihin ollaan aiemmin totuttu, mutta se nyt ei ole sinänsä totuttelukysymys. Täytyy vaan lähestyä eri tavalla sitä asiaa. Tuomareita on yhteensä 6, kaikki on revitty pikkusen eri paikoista, paljon tuttuja, paljon uusia nimiä tavallaan meille. Tuomarointilinjaukset on vielä tässä vaiheessa hieman epäselviä ehkä omalla tapaansa. Ne ei ole vielä pitänyt itsekään meetingiä, meillä ei ollut varsinaista briefingiä vielä, joten käydään nykäisen muutamat vedot ja katsotaan, meillä on uusi ohjaajakokous päivällä. Mutta kyllä tässä ollaan ihan, väittäisin, että ollaan vielä paremmissa asemissa kuin moni muu. Kovin moni ei ole tehnyt kotiläksyjä, niin mä oon aika luottavainen. Ja Juhalle on nyt taattu parikin asiaa päähän ja setup on muutettu ja mulla on ihan hyvä fiilis. Toivottavasti Juhalle ja miten mielessä sulla, onko sulla kivaa? Hyvä. Jatketaan tästä myöhemmin.
Tämän mutkan lopussa niin tuli crab-volkki ja mä en tiedä minkä takia se tekee. Se on toi takapyörä, se on niin hassussa asennossa. Liukasta. Tää niinku talvella ajoissa. Vähän niinku. Toikin voit tulla kohta liukkasti ulos. En tiedä. Vai mitä? Tulee myös sulla, ei täällä huoli. Jos se oikein liukkaasti tulee, niin ei tarvii edes pyyhtää. Kaksi, 4, 19. Sieltä radikaaleja muutoksia haetaan nyt. Meillä on vähän mielenkiintoisia ongelmia. Nyt kun ajetaan tuolla eri renkaalla, joka on hemmetisti liukkaampi kuin valin, niin toi alusta ei toimi ollenkaan. Niin jos tuntuu, että muilla on liukasta, meillä on ihan ekstra liukasta. Ei ole minkäännäköistä. Sivuttaa sekä kiihtyvyyspitoa. Ja saamme sillä hyviä liidejä tehtyä, vaikka se on semmonen katsottu ajaa, mutta ei chaseista tule mitään, kun oikein maailman jokkispemareille niin jäädään puoli kierrosta radalla, niin ei oo kiva. Me ollaan nyt koitettu alustaa säätää aika paljon vähän kaikkea yritetty, että ollaan saatu sieltä saataisiin jotain keksittyä. Ja toinen ongelma on tai yksi ongelma on se, että meillä on vähän liian leveä toi meidän vanne ja 25 rengas tuolle 11-tuumaiselle on aikamoinen veny, joka vaikuttaa aika paljon myös sen renkaan käyttäytymiseen. Ollaan koitettu isompia paineita ja pienempiä paineita. Pienellä painilla se tuntuu syövän niinku renkaan reunaa tosi paljon, että se niinku koko rengas ei osuisi asfalttiin. Ja sitten nostetaan painetta, se kuuluu ehkä paremmin, mutta ei se niinku pidon suhteen auta yhtään. Päinvastoin menee silti liukkaamaan. Nyt se on korkattu. Nyt se on korkattu. Tää sajaa kuitenkin pois. On meillä tossa yhdet vara-etuvanteet. Mutta niille ei ihan kovin pitkälle kisaa ajeta yhdellä vanteella. Mut kokeillaan, että auttaaks toi kapeampi vanne. On se ainakin paljon fiksumman näköinen tossa vanteella. On. Varmaan toimii paremmin, mutta meillä on yksi pari niitä. Niin Is it the boat? Yeah, it's the roof wing. Yeah, but it's big. jävla finne. Nej, inte finne. Siltä se näyttikin ja se hetki kun sä mietit, että sä jäät, niin se johtui siitä, että Supra oli väärällä linjalla, eli se lähti ajaa sua pikkusen karkuun. Joo niin, nyt on hyvä fiilis, niin nykäisetpä sieltä oikein semmonen 95 liini. Mistä me saadaan vanteita? Näin jostain.
ykkösmutka, ykkösflippi siis sen jälkeen, se oli edelleenkin liian lähellä sitä valkosviivaa, se vähän sotki linjaa sinne loppuosaan sitä mutkaa, se joutui tekemään pienen korjauksen, se näkyy jarruvalona. Mut joo, ihan siisti muuten, tavallaan hyvä veto. Niin, ekaa kertaa testattiin sitä kapeita vannetta ja auto toimii 10 kertaa paremmin. Ilmeisesti siinä on niin iso ero, että se on leveä vanne ja kapea kumi, niin se ei se rengas vaan toimi. Se on ihan hyvä fiilis. Ainoa ongelma meillä on se, että meillä on yksi pari noita kapeita vanteita. Voitan nyt vielä toisen kerran, jos se toimii, niin sitten täytyy alkaa metsästelemään vanteet jostain. Nyt on vähän parempi fiilis kuin aikaisemmin. A few moments later. Ja siinähän kävi sitten niin, että meillä oli hyvä fiilis, mutta enää meillä ei ole hyvä fiilis. Eli tuossa oli pikku hämmennyksiä tuolla lähettäjäpuolella sun muuta, niin ei me päästy ajaa niitä seuraavia vetoja, ei päästy testaa se enempää. Joten ei ole hyvä fiilis, mutta nyt koitetaan kaivaa vanteita. Onneksi meillä on paljon tuttuja täällä, vanhoja kavereita, joten ehkä mahdollisesti saadaan järjestettyä jotain ja level-vanteille ei enää ajeta, koska se ei vaan toimi ton renkaan kanssa. Se ollaan nyt todettu loppujen lopuksi. Autoa säädettiin tänään aika radikaalilla kädellä moneen suuntaan, millä ei oikeastaan ollut mitään merkitystä ja siinä vähän jopa hämmennyttiin, että mitä hittoa täällä tapahtuu, mutta vanne oli ehkä se suurin syy, koska sen näki suoraan saman tien kun vaihdettiin nuo kapeammat vanteet alle ja Juha kävi vetään, niin se näkyy munkin silmään saman tien, että nyt päästiin heti niin kuin 3 askelta eteenpäin. Huomiseen lähtökohdat, jos ajatellaan, niin 2 askelta ollaan takana muita. Mutta mua ei oikeastaan jännitä pätkääkään, koska Juha kyllä kaivaa pallisaan jostain vielä esille. Ja. Tuolla me vaan löytää jostain ne toiset vanteet. Mutta tää on ollut vähän pitkä päivä, koska hirveästi säätöä, hirveästi häslinkiä. Meitä ei juurikaan oikeastaan oo täällä. Edelleenkin Hanska, mulla on todella ikävä suo. Ja kaikkia muitakin petee. Mutta tällä mennään tää reissu ja katsotaan. Ei tavallaan hirveä hyvä meininki ei ole tavallaan sit kuitenkaan ollut, mutta kai tästä nyt jotain saa raavittua kasaan. Ainakin kokemuksia. Ja. Sitten noin yleisesti ottaen, jos lähdetään nörttiosastolle, niin tuomarointi tulee todennäköisesti olemaan hyvin erikoista. Et mä oon tässä esittänyt pitkin päivää tuomareille kysymyksiä ja oikeastaan semmoinen systemaattinen linja siellä on, mutta se on kuitenkin pikkusen häilyvä, että tavallaan mun silmään tää näyttää hyvin hauskaltakin tää asetelma, että mä oikeastaan tiedän mitä tässä pitäisi odottaa. Mutta varmaan niin, pojat tuolla jotain esittää puuhastelevansa. Ei, ne siirtyy jo vapaalle. Mutta nukutaan yö hyvin, tai siis pojat nukkuu, minä jatkan sosiaalista toimintaa ja sitten herätään aamulla ja ollaan uudestaan iloisia, paistetaan pekonia ja kananmunia ja ajetaan kohti auringonlaskua voittomielessä. Ja noit valoja zoomoilla. Noniin. Uudet kujet, juu. Aika hässäkällä koitettiin löytää niitä kapeampia vanteita. Saatiin yhdet Hydrikilta lainaa ja ne tuo vissiin lisää myöhemmin, niin saa sitten omalta pajalta. Kiire tuntuu olevan aina. Vaikka pitää olla tämmönen rento pikku ajoviikonloppu. Pitkiä päiviä. Vähän on pitkiä päiviä juu. Aamusta ihan jotta myöhään. No. Tänään vähän vähemmän ajoa, kun alkaa noin kiinnostaa.
Tuo kaikki toimii. On ihan eri meininki taas. Nyt kun noin kapeat vanteet, niin nyt pystyy ajaa jo kivempaa. En muistanut laittaa tota päälle. Ei se mitään. Mä sain hyvät videot sieltä ulkoa. Niin, katot. Valkoinen viiva johtaa seinään. Mä tiedän. Ja just se koko homman pointti täällä on, että ajetaan niin pyöreää linjaa ilman korjauksia. Nyt kun seuraat valkoista viivaa, sulle tulee korjaus tossa. Mä tiedän. Se on niinku sallittu. Mut kun se johtaa tonne saakka, eli tuolle kulmassa sun tulee A-jarru, taikka sit pikkunen ohjaaja. Mä ymmärrän ton jo. Joo. Kyllä mä tiedän se koko ajan. Niin eli ei voi ajaa rengasta viivaa vaikka. Ei, hyvin Mutta yksinkertainen. viikolla mä en ajanut sitä. Et ajanutkaan. Ja siis se oli parempi. Mut kun siitä ei tuu dunkkuu, että sitä viivaa ei seuraa, vaan siitä tulee dunkkuu, jos sä korjaat tossa ja tossa. Joo. Mut kun sehän siinä on, koska sun täytyy tossa olla lähellä vielä. Mut tossa kohtaa täytyisi vielä olla viivalla laitaa niinku ennen suunnanvaihtoa. Mut siinä pystyisi ehkä vielä pikkusen tulee pidempään niinku oikeeseen laitaan ja sit kääntää tonne kakkosmutkaan. Mut se on Mennään sillä. poistutaan. Ei tarvi Saa mennä radalle. luvan poistaa. Joo. Kunhan se meni jakeluun. Meni. Vielä kun se muistaa tossa tunnin päästä. Mitä sanoit? Melkein ei oo mantasit. Mitä se tarkoittaa? Ai mikä mantasit? Niin. Eräs arvoisa kollegani, loistava spotteri, sanoi kuljettajalle, että mä vihaan sua liikaa tällä hetkellä, että mä en pysty keskustelemaan sun kanssa ja sammutti radio. Mulla saattaa olla pikkusen samanlainen fiilis tuossa aamupäivällä, kun tätä asiaa on nyt tauttu joku 5 kertaa päähän. Mitäs luottavaisesti me lähdetään nyt kaavioon? Käsittääkseni muuten meidän kilpailijalla on edelleenkin moottori rikki, joten meillä on pairani todennäköisesti. En tiedä, ellei nää keksi jotain uutta ja ihmeellistä tänne, mutta me saadaan reinivetoa ja ajellaan nyt se. Meillä on nyt muutama vanne, kapea vanne, mutta ei tarpeeksi vissiin vieläkään, jos joutuu ajaa montaa paria. Mutta... No mut toisaalta sitten ajetaan 3-2, siihen me tarvitaan 2 sarjaa. Eli niin. 1 one more time, jos sattuu tulee. Eli tavallaan me pärjätään hyvin, ihan ok. Niin tänään ainakin. Niin. Tai siis nyt pärjätään, tai siis ei tarvitse edes selviytyä. No niin. Näillä mennään. Joo. Saattaa olla Bayrani. Mä oon ihan varma, että se Volvo. Ehkä on. Vielä on mahdollista. Hoffen mal, dass wir da noch bald so die erste Entscheidung dafür reinbekommen, dass wir dann das zweite fahren. Das Auto, das ist jetzt die Sache. Dieses Auto. I got
we've got drivers here that have given their entire biography, and Juha basically says, "I am a race car driver." Did an interview with him here last year. To be fair, I've got exactly the same from his competitive Michael Anderson as well. Yeah, good. Both very humble. Oh, and it looks like it's only Juha Rintanen out on course right now. Oh, wow. Probably gets to sit back and watch one of the best drivers race. If you've got a flag on the top of your car, you get a buy round, because this seems to be what happened so far. It's an interesting tactic that you've brought up here. Flag on the top. Clear thumping. The door's moving. Knew that was coming. It's funny how. Lang drauf gewartet, habe ich Warum macht jetzt nicht Juha Rintanen? Enttäuscht mich hier nicht, denn der Mann weiß, was die Leute sehen. Eli sitten pöljästi vetää sen 360. Se olisi kohta veto. Vähän liian rentokin olla, että mennään nukahtaa tän kattoon. Joo. Sebastian Fonji. Sitä vastaan. Se on ajanut kyllä ihan hyvin. Se Chrisse vastaan lähti aika kovaa tuossa Entrystä liikenteeseen. Tavallaan yritti vähän pelaa ja onnistui siinä sitä vastaan. Täytyy kiinnittää huomioon, että se tei meille samaa. Die Statistik, die ist noch, schauen wir mal, ist noch überschaubar. Die haben wirklich 1000 Euro gekostet. Ja, Tor wollte niemand. Euch die Strecke sauber machen. Die Jungs, die kennen sich wirklich, die können hier sich einfach sichern. Für unsere Marshals, für die Feuerwehr, für die Rettung, für alle Berge Mitarbeiter hier. Oh man, some of the things we cannot say though. No, we will not acknowledge them vocally, but we will point and laugh. Look, he's got caught on his phone. We've all been there at the light. Sebastian Fontin he did win his last round, but we weren't massively impressed with his chase run, if I remember correctly. I believe you are correct, sir. So hopefully he has stepped it up, because he is against Juha Rintanen, who absolutely is going to be laying it down. Sebastian Fontin, there we go. There's Sebastian Fontin we're looking at, right on the door of the car. Juha Rintanen on a fantastic line. Absolutely blind run. Matching almost everything he does. He's a left foot quick. Keep the car in slow there. Comes through the smoke on the transition. Wheel to wheel as they come through the final pivot point over the line. Wow. Yeah, masterclass. For the top 32, we're a little over that, but we're not too far off. Which is very good for a drift event, by the way, ladies and gentlemen. Sebastian Fontin now leading in Europe. On the back of Sebastian Fontin trying to put a little bit of room in between him and Juha Rintanen, which didn't start with one now. Looks like he's flashing the headlights. I imagine he's started now purple. Right before Sebastian Fontin. Wow, look at this. Juha Rintanen touching the side of Sebastian Fontin's car, dives through the smoke. Absolutely no hesitation around the final corner. Look at those two cars, mirror image of each other as they come across the line and through the smoke. Yeah, that was crazy. So, und jetzt haben wir sie hier an der Judging Line. Sebastian Fontin und Juha Rintanen. Da geben die beiden Fahrer sich auch. Jetzt schon direkt in die nächste Runde. Juha Rintanen hat dann natürlich...
fun. Okay, man. See you. Nice to meet you. See you soon. Yes. Now Daniel's looking very close at the back of Juha Rintonen's car, not letting him get away. Looks happy to break. Daniels makes a huge dive. Daniel coming out of the back of Juha Rintonen. Daniels shuts it down. And that's the end of his run. Unfortunately, Juha Rintonen. Juha's initiation was so crazy, it just turned Daniels around. Maybe Juha just reached out to Jimmer and said, "Oh, you're done now." Man, look at the speed though, and the fire. Mutta helvetti, sehän oli hieno veto. Siinä oli kaikki ihan kohillaan. Ja kaiken lisäksi tämä meidän vastustaja ei päässyt entry-liivaa pitemmälle. Se on täysin nollilla, halvaantuneena ekaan mutkaan. Katsotaan, saat se Bayrani vai mitä tapahtuu. Siisti veto. Kiitos. Okei, hyvä. Hinataan pois, että kyllä tää Bayranilta näyttää. Okei. Toinen samanlainen reeni. Juuri näin, saa suorittaa ihan vaan ajamisen ilosta. Nyt on hyvä fiilis, päästään kilpailemaan vielä huomenna. I think so. Tim and Max? Juha's still going to do his buy run. Yeah, I believe the two. Is it Heidrich or Heidrich? I think they are related. I believe they're both out of Norway. I knew the last name like Heidrich. I was surprised. We still have our list. I should have been crossing people off as well. Oh no, sorry. Tim, yeah, okay, so Tim is from Germany. I'm just going to double check and make sure Max is. Yeah, both Germany. So they got it. I can go. Yeah, they said from the same country. You've got to be right. How many Heidrichs live outside Germany? Not a lot. Ikinä mietitkään äsken ennen tota vetoa, niin pidä toi mielessä huomisiin kisoihin saakka. Taisi tulla pikkusen lisää vauhtia, mutta olihan siitä saatana siisti veto. No hyvä, mä miettin nyt mittä. Pidä vaan pää tyhjänä. Ei huomisen jälkeen saattaa ajatella. Niin, kuinka kävi? Me hävittiin, normaalisti oltais pakattu kamat, mutta IDK on muuttanut juttua pikkusen niin, eli on tavallaan 2 mahdollisuutta hävitä. Eli ne, jotka hävii ensimmäisen kerran, niin päästään ajamaan uudestaan vielä muita häviäjiä vastaan. Eli meillä on vielä täydet mahdollisuudet tässä. Eli mikä on vaihtanut renkaat alle, auto toimii edelleen, Juha toimii ihan ok, sen takia, koska me hävittiin. Ihan hyviä vetoja, pito ilmeisesti oli pikkusen muuttunut. Ja nyt odotellaan, että me saadaan selvyys, ketä vastaan me tullaan ajaa tuossa pikkusen myöhemmin. Ja se oikeastaan ratkaisee meidän loppuviikonlopun. Mut vielä ajetaan. Joten jotain hyvää IDK on saanut aikaiseksi tähän lajiin tehtyä tavallaan. Se, että tää on erilaista. Mut vielä ollaan kilvas mukaan. Ja tosta aiemmista vedoista, niin kyllä se hävitti ihan ajamalla. Siellä oli pari teknistä asiaa, mistä pikkusen haluan soittaa suutani tuonne, mutta en paljon. Tuomarit teki ihan oikean päätöksen munkin silmissä, ei siinä ole mitään. Ajamalla hävittiin, Juha ajoi huonommin, ihan selkeä homma. Mut nyt täytyisi takoa vaan päähän, että nyt täytyy ajaa pikkusen paremmin. Tosin nyt meillä on toinen häviäjä vastassa, niin meidän perussuorituskin voi olla riittävä. Jää nähtäväksi.
Mitäs meillä täällä? Peruspulttitsekki. So, unserer Liste nach hätten wir jetzt einen Beiwagen von Manuel Bachner. Katsotaan päivän päätteeksi mitä on tapahtunut. Ja Ja, steht aber am Vorstart. kaikki on tähän asti ihan kunnossa. Der muss jetzt hier nur einen Showlauf hinlegen und es Oho. wird dann automatisch Oho. eine Runde weiter und ist dann natürlich Ja, für ja. morgen qualifiziert, sich da wieder hochzubetteln. Also auch außerdem ganz gut, dass der E36 wieder funktioniert. Den habt ihr heute auch Ai schon am vähän. LKW gesehen. Tän takia tätä hommaa tehdään. Das Manuel Bachner hier auch wieder dabei. On eilen illalla vedetty kiinni ja se on tän päivän aikana lähtenyt auki, kun päivällä ei tehty. Hanska jäi väliin. Siis ei meidän hanska. Mut joo, tän takia tää homma tehdään. Muutama kierros auki. Vain pari. Und hier die letzten 2 Zonen mit Mariusz an der Tür. Aber das also. Ei näköjään. Aha. Moro. Miten menee? Miten sulla päivä sujuu? Hyvin. Mites meillä päivä sujuu? Joo, tänään oli aika paljon ajoa. Tai siis ei meillä välttämättä, mutta siis miettii, että paljon radalla ajettiin. Tää systeemi alkaa vähän selviämään, mutta ei sitten kuitenkaan. Että on vähän sekainen vielä, että miten nämä winners ja losers bracketit menee, mutta siis 6-4 päästiin jatkoon ja sitten tuli 3-2 vastaan tuo Sebastian Fontin, joka tiedetään, että ajaa kyllä hyvin ja se voitti viime vuonna koko Iron Drift Kingin. No, mulla tuli ehkä surkeimmat vedot, mitä nyt viikonloppuna on taas tullut. Liidi oli ok, mutta en päässyt kovin syvälle noihin bokseihin ja se vähän ratkaisi sen. Eli tavallaan ajamalla kyllä hävittiin se Fontini vastaan, se ajoi paremmin. Mutta yksi asia pitää nostaa ylös, koska meidän ainoassa kuskikokouksessa painotettiin torstaina, että kun tää on tää uusi systeemi täällä, niin he seuraa noita sääntöjä tosi tarkkaa. Ja yksi niiden uudistus oli toi alkushikaan, joka on nyt niin kuin tavallaan kiihdytys suoralla. Ja siihen tehtiin toi valkoinen viiva. Ja ne sanoi, että jos ne painotti oikein tätä asiaa siellä kuljettajakokouksessa, jos liidi ajaa sen viivan päälle, eli niin kuin oikaisee, niin sun on tosi hankala voittaa sitä sun paria. Ja jos nyt pyöräytetään tässä pikkasen vähän sitä Fontinin klippiä, niin sehän ajaa selkeästi niin kuin renkaan kokonaan ylitte sen viiva. Ei tuntunut vaikuttavan, vaikka vedot oli niin kuin suht tasaiset muuten, niin ei vaikuttanut mihinkään pisteisiin. Mutta anyways, tää uusi systeemi nyt on semmonen, että tiputtiin tavallaan niin kuin siihen losers brackettiin ja siellä tuli vastaan sitten semmonen latvialainen 16-vuotias poika, joka on ekaa kertaa ulkomailla ajamassa. Oli tyytyväinen, että pääsi ajaa meitä vastaan joka tapauksessa, vaikka sille tuli teknisiä ongelmia. Mulla tuli hyvät vedot siitä niin kuin ensin liidi ja sillä tuli jotain ongelmia. Pääsin ajaa sitten Bayranin sitten toisella, mutta siis tosi tyytyväinen niihin vetoihin, miten auto toimii ja kaikki toimii. Et huomenna jos saadaan samanlaisia, niin sitten ei ole mitään ongelmaa. Tää on vähän tämmöistä pääpeliä välillä, mutta huomenna ajetaan kans top 16 ja siellä on tavallaan 3 top 16. Tänään oli 3 top 32, eli tää koko päivä vaan ajettiin kilpailua. Ja vasta ihan lopussa nyt illalla niin rupesi porukkaa niin kuin tippumaan oikeasti vasta ekaa kertaa. Niin huomenna aletaan ajaa vasta päivällä, mutta sitten sama juttu top 16 kanssa, että siellä on vielä yksi chanssi sitten luultavasti tippua ja sitten päästään ehkä sen kautta sitten vielä uudestaan jatkoon. Tää on vähän epäselvä meillekin vielä, niin kuin kaikille muillekin, mutta tehdään niin kuin tai järjestäjät sanoo ja koetaan ajaa hyvin, niin ei tule enää tommosia epäselvyyksiä ja ei siinä mitään.
auto on tsekattu, siinä ei ole mitään vikaa. Nyt on kaikki pitohommat ja muut toiminut hyvin, kun saatiin toi kapeampi vanne, saatiin lainaa. Ja ei mulla mitään muuta sanottavaa. Kaikki toimii. Vähän semmonen hassu fiilis oli tänään kyllä tosta meidän top 32 vedosta, mutta ei sille maha mitään. Nyt eteenpäin, sana mummo lumessa ja huomenna ajetaan kilpaa. Sitten aletaan niin olemaan finaalipäivässä. Täytyy pistää kaikki pelit. Nähdään sille. He said Crystal was bringing 4 and he said that you said you might be able to take it. Autatko jos se pitää mittaa vähän? Käytkö usein täällä? Tästä on tullut vähän tapa vuosittain. Ebenso, wenn nicht noch mehr Erfahrung. All right, a very highly anticipated battle coming up next. It is Max Heidrich and Juha Rintanen. Juha Rintanen and the Max Heidrich leading out FD driver Juha Rintanen into this first corner. Big pressure from Max Heidrich as he flicks it in, but Juha Rintanen knows he's only got one chance left and he is not going to let that slip away. Jumps onto the door of Max Heidrich through the first corner, transitions beautifully through the stroke. Max Heidrich on a blinding lead line, plenty of speed as well, giving all the opportunity with Juha Rintanen to make that final dive round the final corner and jump up the side of Max's car. Und das habt ihr genauso gesehen, wie wir das gesehen haben. 1, 2, 3, kaikissa oli ihan hemmetin hyvä linja, oli pikkusen kaukana. Vähän ehkä kulmakin olisi saanut jossain kohdin olla. Mutta toisaalta uskotaan siihen, että se munaa itseään ja täysiä. Mutta ihan hyvä liidi. Mega speeds. Yeah, but not nearly as different as you would think. It's not like they're running 200% more. No, perhaps not. Here we go, Juha Rintanen into the first corner, trying to make a big statement, desperately trying to drive away from Max Heidrich. Max Heidrich just clipped the wall. And that Bush is doing absolutely fantastically, the fan up there. So he's Juha Rintanen into the second corner here at the track, flicks it back around. Max Heidrich a little bit straight now, really desperately trying to cling on to what proximity he has on the side of Juha Rintanen's car, trying to push Juha into the stake. It's not going to happen before the end of the line. Ykkösmutka on meidän puolella, kakkosmutkaan se leikkasi, pääsi lähelle. Sama juttu kolmoseen. Tavallaan sulla oli ihan helvetisti parempi linja, mutta se oli lähempänä tosin rikkoman linjan. En osaa sanoa. Tulos on jotain. Some people calling for one more time in the chat. Love to know what you guys think. Who took home the win on that one? Was it Max Heidrich or Juha Rintanen? If you can't spell those names, I understand. The Just put an scores M or a are J. unbelievably close. And I think that might be the score. That is so close. It is the score. There we go.
by a hair. Max Heidrich takes the win by 1 point. Wow. And that's the end of the day. The end of the competition for Juha Rintanen. Yeah. Most important question. Did you quick as a nothing? I asked you over Instagram. You did. No, You haven't tasted it? No, that's why I'm so curious, you know? Because when I... No niin, meidän kisat on ohitte. Tiputtiin vähän aikaisemmin kuin mitä oli tarkoitus. Meillä oli aika kovat vastustajat siellä. Eilen oli Fontini, jolle tiputtiin. Ja tänään oli Max Heidrich, jolle hävittiin pisteellä. Ei mitään, siinä oli tosi hyvät verot mulla, että sen puolesta on niinku hyvä fiilis, että ajot sujuu ja en tehnyt mitään virheitä, ei hävitty sen takia, mutta mulla oli ensimmäisenä oli Chase ja mä luulin, että mä oon tarpeeksi lähellä koko ajan. Mut perhana Maxi, kun tiesi missä mä olin tullut, niin se tuli vielä lähempänä sitten mua, kun se pääsi Chaseen. Mulla oli se liidi, mä voitin kyllä liidit, mutta sillä oli parempi Chase ja se oli sillä ratkaistu sitten se kisa. Mutta nyt siellä on ainakin Pöytälaakso ja sitten Chris ja molemmat jatkossa. Nyt käydään tsemppaa niitä vielä top 16 ja tää reissu oli tässä. Me ollaan katsottu auto nyt valmiiksi tässä jo Unkaria varten. Me vähän narutettiin sitä ja katsottiin pyöränkulmat joka puolelta ja alustasäyt ja kaikki on tehty valmiiksi Unkariin. Ja nyt meidän plääni on nyt sitten muutama päivä vähän hengailla jossain matkan varrella ja ajaa suoraan tästä bussilla Unkariin ja osa porukasta lentää suoraan sinne. Et meillä on tämmönen pikku loma tässä välissä kanssa, koska on vaan viikko aikaa välissä. Mutta kiva kun katsoitte videon tänne saakka loppuun ja nähdään Unkarissa. Viimeis kun ollaan ajettu siellä oli 2013 Drift All Starsissa, eli siitä on hetki aikaa. Pieni déjà vu, mut mennään pitää hauskaa. Kiitos kun katsoitte. Moikka!